neljä, eli me käytin 4 minuuttia siihen, että miten VLAN toimii, eli tarvitsen myös jatkossa VLAN opastusta, niin, mutta aihe on sen verran hyvä, että kannatti odottaa se 4 minuuttia, eli on puhuttu talven aikana paljon siitä, että niin ne, tai niissä foorumeissa, missä minä olen ollut, niin on paljon puhuttu siitä, että XMLA on tulossa Power BI Premium-palveluun tässä vaiheessa. Tuleeko joskus muihin, niin jää nähtäväksi, mutta Power BI Premiumiin. Tuohon voisi kirjoittaa Premium. Ja niin, mikä tämä XMLA on? On siis tämmöinen, että kun mennään, otetaan täältä oikea selain, näin. Mennään Power BI:hin, niin jos sulla on semmoinen Power BI-tenantti, jossa on tämä timanttikuva, eli Power BI Premium työtila, ja meet sinne, niin siellä on datasets-valikko, eli kaikki ne tutut ja turvalliset raportit, mitä me ollaan tehty Power BI desktopilla ja julkaistu sinne ne työtilaan, niin jokaista raporttia vasten syntyy aina yksi datasetti. Ja nyt jos se on Power BI Premium työtila, niin silloin täältä, kun mennään datasetin asetuksiin ja katsotaan server setting, tänne on tullut connection string. Eli tätä ei ole aikaisemmin täällä ollut. Kun mä tämän kopioin, ja mulla pitäisi olla täällä 2 managamistudio auki, yes, niin, ja yhdistän C-analysis services instanssiin, joka on tuon niminen. Eli otan tuolta sen leikepöydältä sen osoitteen talteen ja en pääse sinne Windows-autentikaatiolla, mutta pääsen sinne niin AD-autentikaatiolla MFA-supportilla, laitan mun Office 365 käyttäjätunnuksen sisään. Se kysyy multa, että jos ei muista ulkoa, niin salasanaa, ja sen jälkeen yhdistää minut Analysis Services-palvelimelle, joka on oikeasti siellä Power BI Premium-palvelun sisällä. Eli aikaisemmin XMLA-rajapinta on nimenomaan tämä standardi kuution tai Analysis Services-mallien kommunikointiin tarkoitettu rajapinta, ja aikaisemmin Power BI:ssä ei ole näkynyt nämä ulospäin. Eli tavallaan sulla ei ollut sellaisia keinoja, että millä sä pääset niihin tekemisiin tabulaisiin malleihin etänä käsiksi, vaan käytännössä, jos on tarvittu tämmöistä kehitysmäistä toimintalogiikkaa Analysis Services tabulaarissa, sitten meillä on Azure Analysis Services ollut sitä varten. Ja nyt niin jatkossa täsmälleen samalla rajapinnalla, kunhan klientissa on tarpeeksi uusi ajuri, eli nyt esimerkiksi Management Studio, niin mulla on Management Studiosta 18.0 versio sen takia, että se ei kovin paljon vanhemmalla toimi, eli 2014 Management Studiolla on turha yrittää sisään, mutta toisaalta sitä mukaan, kun ajurit päivittyy, eli Exceliin on olemassa uusi ajuri, Microsoft on julkaissut jo niin sen Analysis Services yleisajurin, sen asentamalla ja ottamalla käyttöön jossain Tableaussa tai muussa visualisointityökalussa, mitä haluaisi käyttää Analysis Service-instanssia vasten, niin voi käyttää, vaikka se Analysis Service-instanssi oli Power BI Premiumissa. Ja tämä rajapinta, niin tämä on ihan standardi, eli sieltä löytyy kaikki samat objektit, kun meillä löytyisi niin kuin julkaistusta mallista. Mulla on tuossa toisessa ikkunassa pari esimerkkiä. Eli jos me otetaan sieltä, mulla on taas niin Adventure Works DB-kannasta tehtyä yksinkertaista mallia, niin sä voit kysellä sitä niin DAXilla, jos haluat. Sä voit kysellä sitä hetken kuluttua MDX:llä, nyt tänään se ei vielä toimi, ja sitten hetken kuluttua, joka ei myöskään ole tänään vielä, sä voit prosessoida sen tai tehdä muita, nyt se expiroitu,
niin prosessoida tai tehdä muita tavallaan hallinnollisia toimenpiteitä siihen. Eli tällä hetkellä julkaistu XML-rajapinta on read-only, niin silloin esimerkiksi tämä process-komento, jonka tuosta saa aikaiseksi, niin tämä epäonnistuu virheeseen tänään sen takia, että siitä ei sitä API:sta ole enabloitu vasta kuin read-only muodot, joka tarkoittaa sitä, että esimerkiksi tänään Visual Studiolla, jos tekee tabulaarista mallia ja haluaa deployata sen mallin suoraan tänne ilman Power BI Deskia, niin se ei vielä onnistu, mutta heti sinä päivänä, kun niin enabloidaan tämä, toiminnallisuus on jo siellä, sitä ei ole enabloitu, enabloidaan tämä, niin sä pystyt tekemään tietokantoja, prosessoimaan, muuttaa mallia suoraan taustalla olevassa Power BI Premium Analysis Servicessä ilman että sun niin kun tarvitsee ottaa erillistä Azure Analysis Servicea siihen kyytiin. Roolit on hallittavissa myös täältä, eli tavallaan niin ne perinteinen Power BI komin kautta tehtävä hallinnointi, niin sen pystyy tavallaan ottamaan tälle puolelle, jolloin se on samanlaista kuin missä tahansa analysis servisessä normaalisti. Miksi haluaisit käyttää XML-rajapintaa, niin mun mielestä tiivistyy niin kuin tuohon, että mulla on tässä niin ne Dark Studio kiinni paikka tässä mun Power BI desktop tiedostossa, eli portti 50932, mä oon ottanut Management Studiolla yhteyden siihen samaan Power BI tiedostoon, mikä mulla on. Ja jos katot versionumeroa, niin pilvessä ollaan pidemmällä kuin me ollaan tällä hetkellä meidän uusimmassa Power BI desktop-tiedostossa, joka on paljon pidemmällä kuin mitä on Azure Analysis Services, jolloin tavallaan, jos haluat käyttää niin sanotusti hienoimpia ominaisuuksia, mitä Microsoftin tabulaarista mallinnuksesta löytyy, niin silloin Power BI Premium ja sen Analysis Services siellä taustalla niin on niin kuin paikka, mistä ne kaikki toiminnallisuudet jatkossa ensimmäisenä löytyy. Se on nyt read only, siitä tulee read write, jolloin niin kuin, ollaan se Visual Studio -kehitys tai muu tämmöinen niin kuin koodimainen toimintamalli, jatkuva integraatio, testaus, niin kaikki onnistuu tähän samalla, ihan samalla lailla kuin Azure Analysis Service. Jos sä katsot Power BI Premiumin hinnoittelua, niin niissä on niissä spekseissä merkattu sen Power BI Premium Analysis Servicen hinnat ja tavallaan se koko. Ja sitten jos sitä vertaa Azure Analysis Servicen hinnoittelu, niin itse asiassa se ei alkaa tulla kovin kalliilta, koska se on pikkusen kalliimpi, mutta kun sä saat siinä mukana sen rajattoman jakeluoikeuden lisensoimattomille käyttäjille, ja tavallaan ne muut normaalit Power BI Premium-ominaisuudet, niin itse asiassa se ei enää tunnukaan isolta investoinnilta, vaan itse asiassa veikkaan, että aika moni yritys, jolla on tällä hetkellä Power BI Premium sen takia, että he jakavat lisensoimattomille käyttäjille raportteja ja sitten Azure Analysis Services erikseen, niin ehkä kannattaa evaluoida se, että onko se Azure Analysis Services niin kuin oikein, välttämätön palikka siinä, koska ottamalla sen tänne päästään, niin kuin saadaan hyötykäyttöön tavallaan niitä resursseja, joista maksetaan joka tapauksessa, jos organisaatio aktiivisesti käyttää Azure Analysis Serviceen mallien tallentamiseen. Hyvä, mutta siis mikä se on, niin se on siis se meidän kaikkien rakastama Analysis Services -protokolla, ja nyt sen saa Power BI Premiumiin, kun me julkaisee sinne jonkun tietokannan, niin saa sen connection stringin sieltä itselleen. Tuon voi teknisesti muodostaa myös, siihen on dokumentoitu, että miten tämä muodostetaan, tämä stringi, niin sen voi tehdä ilmankin, mutta tuo on varmaan kaikkein helpoin tapa, että vetää tuosta. Jotkut jutut ei vielä ihan huipusti toimi, niin kuin esimerkiksi kun täällä vetää browse, niin sen takia, että
MDX-kyselyt eivät vielä ole enabloitu, niin Browsessa pitäisi ensin tämä tuotanto ensiksi kysyy MDX:llä puution rakennetta, ja sitten sen voi vaihtaa DAXiksi, mutta sen takia, että tämä toimii näin päin, niin tämä kaatuu tässä jo alkuvaiheessa. Tämä ei saa pääse niin pitkälle, että me voitaisiin vaihtaa se DAXiksi, mutta jahka. Jommasta kummasta tulee uudempaa versiota, niin ne pystyy selaankin, että nyt saa ampua niin kuin itse näitä kyselyitä. Hyvä. Milloin se on saatavilla? Nyt saatavilla mielestäni kaikkiin suomalaisiin tenantteihin ja premiumin tosiaan vaatii. Hyvä.